Hemmo Salonen, joka koki todellisen epäonnistumisen Kouvolassa, paranteli asemiaan ja sijoittui 13. ryhmässä S ja luokassa 6. Luokkasijoitus 2. ja yleiskilpailussa sijoitus 5. Auto rupeakin pelaamaan sitten ensimmäisen osakilpailun jälkeen, jossa oli vain vaihevaa laatikko. Mutta Hyvinkään Hemmo Salosen näyttävä ajo kertoo ajotaidosta ja kokemuksesta, ja kalustona on Audi 90 Quattro. Sijoitus ensimmäisellä kierroksella 7. Hemmo Salonen parantaa aikaansa hurjasti ja sijoituskin on lopputuloksissa hyvin 5. Audi 90 Quattrolla ajelee Hemmo Salonen. Auto kuuluu luokkaan 6 ja Hemmo pysäytti ensimmäisellä kierroksella kellot aikaan 2.16.23 ja sijoitus 3. Hyvinkäläisen Hemmo Salosen kuvankaunis Audi sai osakseen ihailua, eikä ajolinjoissakaan ollut valittamista. Hemmon ajo kärjen vauhdissa antoi oman lisänsä kisan jännitykselle. Sijoitus 3. yleiskilpailussa ja luokkajohto. Salonen pääsen toisella kierroksella intoutui elämään niin kovasti, että hän voitti koko kilpailun. Mutta tässä tulee päivän yllättäjä, joka siirsi ajollaan jo Lahdessa odotetun SM-tittelin ratkeamisen viimeiseen osakilpailuun. Hyvinkään Hemmo Salonen vei Messilän voiton todella niukasti. Mies, joka varmisti Rally Sprint-sarjan jännityksen Mynämäkeen, Hemmo Salonen ajoi hyvin myös toisen kierroksen. Tuloksen Hemmo Salonen oli täällä Turussa yleiskilpailussa 4, joten hän korjasi SM-pisteissä 8. tilan. Hemmo Salonen on saanut vauhdista kiinni ja hän oli jo 4. Ajokkinen Audi 90 Quattro aika 1.47.29. Voittajalle hän jäi Hyvinkään Uuaan Hemmo Salonen yleiskilpailun 10. Audi 90 Quattrolla ja luokassa 6 Hemmo oli 5. Audi 90 Quattrolla Hemmo Salonen Hyvinkään Uuasta yleiskilpailun 6. ja luokassa 6 4. Hemmo Salonen Hyvinkään Uualla ottanut yleiskilpailun 7. ja luokka 6. Sijoitus oli 5. Hemmo Salosen Audi ujelsi kuin muinaiset B-ryhmän Audit ralliteillä. Rallisprintin erikoismies oli avauskierroksella 5. kiireisin. Hemmo Salonen sivusi sarjan parasta sijoitustaan ja oli 4. kuten Espoossa.
Hemmo Salosen Audi vihelsi kaikissa kilpailussa lähelle kärkeä. Rahapalkinnolle Salonen ei kuitenkaan päässyt. Kärkitaistelua juurikaan jännittävämmäksi. Vain auton täystuho veisi Rantaselta sarjan voiton. Diamond-sarjan monimutkaisessa 7. yleiskilpailussa Hemmo Salonen hyökkää urheiluauton Audi 94 luokassa 6 neljäntenä. Hyvinkään UA:n Hemmo Salonen yleiskilpailun 3. Audi 90 Quattrolla ja luokassa 6 kolmantena.